Hirvee. Hampaaton läski on niin maistamassa täällä tupla rispiumme puhuvusseja. Rapea puhuvi, noukat täyte. No niin, nämä on jotain uutuustuotteita. Otetaanpa sieltä puhuvi esiin. Tällaisia kökkäreitä ne on. Tuoksu on ihan hyvä. Kokeillaan, onko makukin. Vähän kovia. Mutta on vähän hankala syödä. Menee imeskelyyn. No. Maku nyt ei ole mitenkään. Tai vähän pettymys nyt mulle. Koska tupla patukkaha on hyvää. Tämä ei ole kyllä mun mielestä. Ei ole niin hyvää. Joo, ei. On ehkä enemmän jotenkin murot mieleen, missä on vähän suklaata päällä. No, kyllä tätä nyt syödä pystyy, ettei tämä niin paha ole, mutta odotin kyllä enemmän. Ja toi koostumus ei ole vaan ikenillekään hyvä. Arvonaksi tällainen. En minä voi antaa kuin 2/5. Tämä nyt ei luvaa oikein minun juttu. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin huolitaan pieni jylmysti. Tiiväs sen hypyä. Noin, iloista päivää vaan kaikille. Se on moro.